Tässä on tällainen Tartsan. Kun olen kuunnellut tätä teidän kanavaa, niin minua on aina ihmetyttänyt tämmöinen helvetimoinen hihittäminen. Hihitellään. Siellä nyt on 2 kotkaa, siellä oli ennen 1 ja sitten se törkyturpa, se joka puhuu ihan tuommoista törkeitä asiaa koko aika. Ja nyt on siellä 2 kotkaa, jotka molemmat hihittelee koko aika. Kaiken näköisille järkevillekin asioille niin pitää hihitellä. Mun teki mieli kyllä sanoa paljon törkeämpää tekstiä, mutta mä nyt siivosin tämän ja niin edelleen, mutta on tämä uskomatonta hihittämistä. Hihitellään, joka helvetin asialle hihitellään. Tämä on hauskaa. Ei mulla ole yhtään hauskaa, kun ihan typerille asioille koko aika hihitellään. No hihitellään joka ikiselle asialle, eihän kukaan kestä kuunnella tuommoista hihittelyä. Suomi Popin aamulypsy. Arkisin kello 6-10.